Hei, minä olen Jaakko Autio ja minä olen syyllinen kaikkeen, muun muassa tähän installaatioon, joka on täällä kauppilan pihassa. Olen äänitaiteilija, äänisuunnittelija. Alkujaan lähtöisin Ylivieskan huudeilta ja sitten lapsuus meni Afrikassa ja sitten Ylivieskaan 11-vuotiaana takaisin ja Helsinkiin 19-vuotiaana ja nyt olen 39. Ja nyt on vähän niin kuin kotikonnuilla täällä Pohjois-Pohjanmaalla. Ja olen tehnyt tänne tämmöisen ääniinstallaation, 8-kanavainen ääniinstallaatio. Eli täällä on paljon kaiuttimia. Ja mulla on täällä semmoinen kaksiosainen teos. Ensimmäinen on Nomad Vocalsin kanssa tehty, semmoinen Kalevala-aiheinen kuoroteos. Ja Jussi Mattila on tehnyt siihen sävellyksen. Jussi Mattilan kuorojohtajan Nomad Vocalsissa. Ja yhdessä on mietitty, että minkälainen biisi. Ja sitten siinä on aika tarkkaan valittu runo, Kalevalaista runo 50, joka kertoo Väinämöisen lähdöstä, miten muinaisuskot sai aikoinaan väistyä kristinuskon tieltä. Sitten toinen teos, mikä lähtee sen jälkeen, niin se on minun ja Hilla Väyrysen tekemä ääniimprovisaatio. Istuttiin tässä, just tässä kohtaa, ja mietittiin, että mitä me halutaan tehdä. Ja me päädyttiin tekemään semmoinen kappale kuin I. Me otetaan rytmiä, tuossa on pääskysten pesä on tuossa, ja täällä on voimakas tuuli, niin kuin ehkä kuuluu. Ja, on hyönteisiä ja moottoripyöriä. Ja me on niin otettu sen mukaan siihen installaatioon. Että sen kanssa, näiden läsnä olevien voimien kanssa on laulettu. Ja on siinä myös vähän semmoista miehen ja naisen keskinäistä lentoa myös mukana. Haluaisin toivottaa tervetulleeksi, jos kukaan on tätä näin pitkään jaksanut kuunnella, niin mahtavaa. Tänne saa tulla tuo aamu 9 ilta 9 auki, vapaa pääsy, tänne vaan. Ja täällä on nappi. Ja sitä kun painaa 2 kertaa, niin sitten tämä teos lähtee pyörimään automaattisesti. Et tervetuloa äänikylpyyn ja niin kuin nauttimaan kuoromusiikista tänne Kulttuurikauppilan pihalle. Tervetuloa!